Repes-valmentaja Mika Kauttio. Uusi kausi on ollut jo hyvän matkaa liikkeellä ja pojat täällä tänä aamuna veti fysiikkareeniä. Jos katsotaan vähän viime kauteen, niin kerro vähän, että miten se meni jään ulkopuolella. Jään ulkopuolella oikeastaan meni ihan hyvin, että nyt ollaan tehty testejä niin verrattu viime kauden testeihin, niin melkein kaikilla osa-alueilla ollaan menty eteenpäin ja niillä millä ei ole menty eteenpäin, ne on pysytty vielä samoissa. Että aika paljon panostettiin voimapuoleen ja ne tulokset kyllä meni nuorilla pojilla aika huimasti eteenpäin. Ihan hyvillä mieli ja nyt on helppo lähteä viilaamaan sitä tätä kautta, kun tietää, että missä onnistuttiin ja missä pystyy parantamaan ensi kaudesta. Jos pystyt kertoa vähän tästä fysiikkaharjoittelun rakenteesta, kuitenkin ollaan aika lähellä mestisjoukkuetta, niin eikä pojat ole ihan semmosia pieniä, että tarvitsisi enää valvoa jokaista liikettä, niin miten se rakentuu? No se oikeastaan, että siinä ehkä se ero tulee, että kyllä näitäkin pitää edelleen valmentaa se, että se pitää se jokapäiväinen työ olla sitä, että edelleen huolehditaan siitä, että kaikki tehdään kunnolla ja näin, mutta me pyritään tekemään silleen, että me oltaisiin niin joka päivä pystyttäisiin kehittämään jotakin osa-aluetta eteenpäin ja tehdään semmoista niin non-lineaarista, että meillä ei enää varsinaisesti semmoista peruskuntokautta ole, vaan että koko ajan viedään jo kaikilla osa-alueilla pikkuhiljaa eteenpäin ja lähemmäs sitä koko ajan verrataan, että missä mestis menee ja pojilla on mestisjoukkueen tulokset seinällä ja ne tietää ne tulokset ja niitä kohti koko ajan pikkuhiljaa. No niin Eepi, uusi kausi on taas hyvää vauhtia käynnissä ja Repeskin harjoittelee aktiivisesti. Kerro vähän tästä pelaajarakenteesta tälle tulevalle tai jo alkaneelle kaudelle. Joo, no sillä lailla on viime kaudesta muuttunut, että joukkue on taas ehkä keski-ikä pikkusen nuorempi ja sitten tavallaan sitä konkariosastoa on niinku siirtynyt sitten Suomi-sarjaan ja sitten tonne muihinkin Lappiliigaan ja näin, että tavallaan niinku semmoinen nuorennusleikkaus on kyllä niinku tapahtunut, että aika lailla A-junnu-painotteinen on kokonaisuudessaan joukkue, että muutamaa niinku ikäistä lukuun ottamatta. Jos pikkasen sivutaan pelitavallisia asioita, sanoit, tosi nuori porukka on kyseessä, niin minkälaista pelitapaa olet ajatellut, että tämmöinen todella niinku halua täynnä oleva porukka niinku pelaa? No, teette sillä lailla, että meillähän on niinku tavoitteena, että meidän pelaajat pystyvät nousee seuraavalle tasolle ja Mestis tuossa nyt on tietenkin lähinnä ja luontaisimpana paikkana, mihin pelaajat pyritään viedä, niin kyllä me pyritään sellaisella pelitavalla pelaamaan, että se yksilön kehitys niin olisi kuitenkin siinä keskiössä. Eli että pelataan aika aktiivisesti ja yritetään olla niin lähellä ja iholla ja että me opitaan oikeasti liikkumaan. Ja kuitenkin niin, että se ei olisi ihan päätöntä semmoista mennään niin junnuhuuruilla vaan 100 lasissa joka suuntaan, vaan siinä olisi kuitenkin niin se ohjaustilanteidenkin mahdollisuus. Että on niin kaksi vaihetta siinä meidän pelaamisessa. Mutta pelitapa on nyt tietenkin niin laaja käsite, mutta sanotaanko näin, että yritetään semmoista niin urheilullista ja liikkuvaa pelitapaa kuitenkin pitää yllä. No kukaanhan ei ole vielä valmis jääkiekkoilija ja kaikki opettelee sitä itse pelaamista, niin miten se näkyy Repesissä jäällä? Kuitenkin 2 valmentajaa vaan pyritään antaa sitä yksilöllistä palautetta, niin minkälaista se vuorovaikutus siellä kuuluu olla? No joo, tietenkin sitten tässä on se hyvä puoli, että meillä on niin nämä joukkuejäät ja sitten tämän lisäksi niin yli puolet joukkueesta on kuitenkin akatemian mukaan. Että me pystytään, jos verrataan vaikka viime kauteen, niin se prosentti oli pienempi, ketä harjoitteli 2 kertaa päivässä. Nyt se on taas selvästi enemmän. Ja se tarkoittaa sitä, että varmaan jäällä se meidän harjoitteet painottuu sieltä 2-2, 3-3 siitä ylöspäin. Ja sitten siellä taas akatemiassa sitten se mennään niillä pienemmillä moduuleilla 0-3-3. Sellaista varmaan tavalla lailla rakenteellisesti. Mutta sitten tuosta nyt voisi sillä sanoa, että tosiaan tässä on vielä kuitenkin niitä, jotka on akatemiaurheilijoita ja niitä, jotka on vaan meidän mukana, niin kyllä se sitten joidenkin kanssa sitten joudutaan menemään joissakin asioissa vähän enemmän ihan perusteita ja sitten taas joidenkin kanssa mennään vähän pidemmälle. Sitä semmoista siinä joutuu vähän tekemään. Mutta sitten sillä lailla, että nyt kuitenkin pyrittäisiin siihen, että semmoiset ihan perus kiekolliset taidot ja tekniset taidot, niin yritetään kannustaa jätkiä ottamaan se kiekko haltuun omalla ajalla tai sitten siellä akatemiassa.
Että meidän niinku, tämä yhteinen aika, missä on niinku koko joukkueen mukana, niin ei menisi siihen, että me niinku mietitään kummalta puolelta pelata. Että se on ehkä sellainen, mitä, että olit sitten akatemiassa tai ei, niin sulla on kuitenkin niinku vastuu siitä, että kun sä tulet tänne jäälle, niin sulla on kiekko hallussa. Ja se ei ole pelkästään joukkueen. Rocky Rebelsin puolustaja Samu Paajanen. Jonkin verran on vettä virrannut tuossa Kemijoessa siitä, kun olet viimeksi Rocky-paita päällä pelannut. 6 vuotta meni tuolla Porin suunnalla. Mitä jäi käteen Satakunnan reissulta? Tärkeimpiä oppeja? No kyllähän sieltä ihan perusyksilötaitoja ensinnäkin, että luistelemaan opin vasta oikeastaan Porin reissulla. Että ennen sitä se on ollut semmoista vähän haparointia ja tietenkin joukkuepelistä niin opeteltiin kaikki alusta asti, että pelataan pakkiparin kanssa ja sitten hyökkäät siihen mukaan ja ihan tämmöistä peruspeliä, miten se menee, niin ihan semmoista käteen. Ja lopulta tietenkin porilaista on tuttuja siitä. No mikäs täällä Rovaniemellä on muuttunut? Muistatko vielä niitä aikoja, kun täällä pelailit, niin onko mikä mennyt eteenpäin täällä harjoitteluympäristössä tai muussa? No onhan tänne tullut paljon lisää kaikkea, että tuossa 3. halli on tullut ihan noussut tuohon ja tuossa kaikki nuo oheissysteemit, niin kaikki on ihan parempaan päin mennyt. Purkkaarki on uudistunut ja tällä lailla, että ei mitään. Sitten vielä, mitä odotat nyt tältä tulevalta kaudelta itseltäsi ja tältä joukkueelta? Ootin tietenkin kovia kamppailuja ja toivon, että itse pystyy antaa joukkueelle jotain uutta siihen ja uutta maustaa siihen mukaan ja näin, että ei siinä mitään voittoja paljon.